Alavuden LVI on perustettu 2009 ja tuli tänä keväänä 15 vuotta. Uran alkuvaiheessa tein putkiasennuksia ympäri Etelä-Suomea reissutöissä. Muutettuaan Alavudelle halusin jäädä paikkakunnalle ja siksi perustin tänne oman yrityksen. Meidän palveluihin kuuluu ilmalämpöpumppuhuollot, hananvaihdot ja eri lämmitysratkaisut. Lämpöpumppujärjestelmillä saadaan vanhoihinkin taloihin ekologisia ja energiatehokkaita lämmitysratkaisuja. Yrittäjänä on antoisaa vapaus sekä erilaisten asiakkaiden kohtaaminen. Toivon, että jatkossakin voin työskennellä lähiseudulla ja tuttujen asiakkaiden kanssa.